Hyvää iltaa, ystävät. Tervetuloa Tuomas Enbuske Talk Show'n pariin. Tänään ihastuttavat viidakon tähtöiset paikalla. Mukava show luvassa. Tervetuloa mukaan. Anteeksi, mä luin vaan tätä uutista tästä Ilta-Sanomien nettivideopuolelta. Mä en tiedä, onko mä ainoa, joka näkee tässä uutisessa tai sen otsikoinnissa jotain kummallista. Siis nappaako Haglund Wallinin molemmat pallit? Isojen uutisten päivä taas. Käydään läpi vähän, mitä uutisia tänään on ollut. Romani kysymys edelleenkin. Hiertää suomalaisia vähän ehkä enemmänkin kuin mistä siinä oikeasti on kysymys, mutta siis Romania kuulemma nyt aikoo lähettää Suomeen virkamiehen auttamaan kerjäläiskysymyksessä. Ja siinähän totta kai käy hyvin. Aina kun virkamies lähdetään tekemään jotain, niin kaikki ongelmat ratkeavat. Eli mikään ei oikeasti muutu. Siis minkä takia me ei tehdä, kuten Suomessa on tapana, kun ilmenee jotain tällaisia ongelmia muutenkin? Brändätään. Lakaistaan ongelmat matoalle, mutta tyylikkäästi. Brändätään kerjäläiset. Siis tältähän näyttää nykyään. Ne on lysyssä näin ja hakkaa jotain tamburinia ja sit siinä on tommonen takeaway-kuppi ja aika masentavan näköistä oloista. Vähän tasoa. Suomi on kuitenkin design-maa. Nyt on design-pääkaupunki vuosi. Sen kunniaksi muotoilijat voisivat suunnitella tyylikkäät kerjäämisasut ja kerjäämiskulhot, jossa ei kyllä pysyis rahat, mutta näyttää helvetin tyylikkäiltä. Sen lisäksi kerjäläisille voisi antaa Romanian lipuilla stailattuja aallon jakkaroita, joilla kerjäävät voisi istua, jos pystyisi niillä istumaan. Musiikkitalous voisi järjestää katumuusikkokurssi, jossa opetetaan eksoottisia tamburinirytmejä. Ja usein ei ole kolikkoja mukana. Se on hankala, kun kohtaa kerjäläisen. Suomi on kuitenkin teknologiamaa. Kerjäläisille voisi kehittää tämmöisen maksupääteautomaatin, johon kävisi kaikki luottokortit. Ehkäpä kerjäläisille voisi myös maksaa esimerkiksi kännykällä. Yritetään nyt edes vähän brändätä. Suomi on kuitenkin teknologia-ihme maa. Sillä ne ongelmat unohtuu. Pannaan hieno kuori päälle. No okei, mennään vähän tärkeämpiin uutisiin, nimittäin ikäkriisiin. Ei ihme, että monella alkaa ikäkriisi jo parikymppisenä ja normaalit lisääntymisikäiset nuoret miehet seurustelee mummojen kanssa. Tässä on poimintoja pelkästään tämän viikon varrelta. Anu Saagim sanoi tällä viikolla, että jos olet ruma ja vanha, olet sairas. Tämä ei toimi. Kiitos. Mari Kiviniemi sanoi tällä viikolla, että jos tällä naamalla ei enemmän irtoa, niin antaa olla. Ja juontaja Antero Vartija, hän juontaa tätä Kadonneen jäljellä -ohjelmaa. Hän sanoi, että ennen pidin 30-vuotiaita vanhoina, mutta nyt sen ikäisenä tuntee olevansa ihan keskeneräinen. Hemmetin masentavaa. Siis pitääkö Eskellä mennä baarissa esittäytymään reilusti, että hei, olen keskeneräinen ja sairas, ja jos ei tällä naamalla irtoa, niin antaa olla. Lämpimästi tervetuloa, ihanat viidakon tähtöiset. Kiitos. Joo, kiitos. Siis mä oon matkustanut joskus ihan niin hyviä ystävien kanssa ja silloinkin niihin menee hermot. Siis et, eihän ihmiset kestä toisiaan loputtomasti. Miten nämä kemiat toimii teillä keskenään siellä? Joo, no varmaan ajoittain ihan hyvin, ajoittain aika huonosti. Niin. Aika semmoista normaalia ihmisten välistä kanssakäymistä. Niinku, omassa joukkueessa kyllä ollut niinku mitään sälää siellä keskenään, että se oli mun mielestä sillä ihan. En tiedä, oliko toisilla, mutta meillä oli ainakin ihan kaikki ihan ok. Mutta mä oon ymmärtänyt, että Marttina ja Henna, te ette oikein tullut toimeen keskenänne. Pitääkö tämä paikkaansa? No, meni vähän silleen, että mä en ehkä tullut toimeen Marttinankaan, kun en mä tiedä. Niin kun, siis mä oon ehkä yhtä kilpailuhenkinen ja semmonen, ja kyllähän se nyt vähän vaikutti katkeralta televisiossa, että en mä sitä kiellä, niin kun, että en olisi uskonut niin kun näkeväni tollaista reaktioa iteltäni, mutta että viidakos pätee viidakon lait ja mä päätin, että voidaan ehkä Marttinan kanssa tehdä tässä sovinto. Oletteko te nyt tehneet sovinnon? Tässä näin. No halataan. Oi. Halataan, okei. Onko sovinto molemmin puolinen?
No en mä tiedä, onko meillä mitään sovittavaa, mutta tota... mutta sovitaan vaan. Sä et ollut Martina ihan yhtä innostunut olonen tästä sovinnosta. Jäikö sinne jotain hampaankoloon? Kun te olette ollut siis viidakossa keskenään. Siis mulla on jäänyt niinku kaikkia ystävieni kohtaan, kenen kanssa mä oon koskaan matkustellut, niin... Hampakolla. Kyllä. Ei, mutta siis se on ärsyttävää. Ollaan niinku kuumassa, on niinku pitää tehdä paljon kaikkea muuta. Mikä sinä eniten potuttaa toisessa? No ei, mua nyt ei ainakaan siis sinänsä kenessäkään henkilökohtaisesti mikään potuttanut. Mulle se oli ihan 100-prosenttista kilpailua. Mä menin sinne ihan vaan aina kahden syyn takia. Se oli raha ja toinen oli ne kilpailujen voittamiset. Mulla oli niinku kaikki muu ihan yhdentekevää. Huvikseni en kotoa lapseni luota lähde kuukaudeksi pois, jätä töitäni ja perhettäni ja näin. Sen verran mulla on ollut monessa jutussa mukana ja sillä, että ei ollut mulle mikään niinku ihan uusi juttu. Niin. Susanna Penttilä, sulla on myös semmoinen vähän yli 2 vuoden ikäinen lapsi. Kyllä, joo. Mikä oli kynnys oli lähteä? No se oli mulle se niin kuin pahin 4 kertaa perumisen matkan. Ja sit, 4 kertaa peruit? Joo, tuotantoyhtiö kyllä puhui ympäri moneen otteeseen. Ja se oli jotenkin, siellä viidakossa mulle se ensimmäinen viikko oli tosi paha, että mä mietin, että onko sä tämän arvosta. Mikä siinä oli pahaa? No se oli vaan se, että se oli niin alkeelliset olot. Sitten siellä oli vähän niin kuin aluksi riitaa tyttöjen kesken. Ja kaikki sen niin kuin... Mutta sitten kun siihen pääsi, että mä sain soittaa jossain vaiheessa kotiin ja silloin tulee vähän itkutkin tehty telkkarissa ja näin. Mutta jotenkin sitten kun vaan pääsi siihen rytmiin ja pystyi enempi alkaa nauttia siitä kaunista viihdekosta ja se, että mä sain siellä uusia tuttavuuksia. Se eka viikko oli paha. Siinä oli niinku ärmäkkää kaikkea, mutta sitten se lähti. Mistä siellä riideltiin? Mistäköhän se triideltiin varmaan, kun siinä on kumminkin, siellä on 10 naista. Niin. Mulla on itse, kun mulla on vaateliike ja mulla on ollut... Joskus 7 työntekijä naisia, niin tiedän, että siitä tulee semmoisia erimielisyyksiä ja mä inhoon riitelemistä. Siellä jossain vaiheessa alkoi tippua katon näitä herkkupalkintoja, niin se otti kyllä kovasti päähän, kun jotkut sai ja jotkut ei. Ja siellä oli tämä salmiakkikarkki riita, kun me oltiin vähän innoissaan niistä, mutta siis siellä tulee ihan joka asiasta riitaa oikeasti. Puhutaan tästä lisää katkon jälkeen. Muun muassa Rita Tainolan. Aika mun mielestä negatiiviset kommentit tästä ohjelmasta katkon jälkeen luvassa. Vaikka se on hieno ohjelma. Mikä tämän kohta? Ja tervetuloa takaisin Tuomas Enbuske Talk Show'n pariin. Ja niinhän se on, että ihmiset rakastaa kauneutta. Vaikka ei sitä oikein myönnetä. Sitä on ihan tutkittu, siis kauniita lapsia suositaan rumempien lapsien kustannuksella. Kauniit saa enemmän töitä ja ennen kaikkea, tämä voi tulla yllätyksenä, mutta kauniit on myös pikkusen fiksumpia kuin rumat. Meillähän on tämmöinen nollasummapeli ennakkoluulo, että jos on saanut jotain, niin sit pitää olla pois jostain toisesta kodista. Mutta oikeassa maailmassa ei valitettavasti mene sillä tavalla. Maailma ei ole oikeudenmukainen. Te esimerkiksi varmasti huomasitte aika nuorena, että te olette kauniita. Miten sä Susanna esimerkiksi, milloin sä tajusit, että sä oot kaunis? No mun mielestä se lähti siitä, että 11-vuotiaana mun kaverin kanssa me niin kuin päätettiin, että lapsimallitoimistoon mennään nyt kokeilemaan. Joo. Ja sitten tavallaan sieltähän se tuli se feedback sitten, että joo, toki, ja kuvat sitten. Missä vaiheessa sen alkaa huomata? Siis kyllähän niin kuin suhteessa näkee, että toiset tytöt ei saa yhtä paljon huomiota pojilta esimerkiksi. Niin, joku muu voi kertoa siitä. Missä vaiheessa se itse sen... Tavallaan itsellesi sanot ääneen, että se voi jopa ehkä tulla, mä uskon, että monella aika myöhäänkin. Niinpä. Myöhäänkin, mutta vähän suhteellista, että missä vaiheessa olet huomannut, että olevaskaan se on aina pienet lapset. Useimmiten nättejä, kauniita, jotkut kauniimpia, jotkut vähän vähemmän kauniimpia. Mutta, niinpä. Mutta kai se vähän lähtee vanhemmistakin. Onko teillä jollain lapsuuden traumaa siitä, että ette ole lapsen omasta mielestä ne ollut kauniita? Silmälasit ja hammasraudat. Okei. Sä kirjoitat, Henna Kalinainen, aika koskettavasti sun blogissa esimerkiksi siitä itsetunto-ongelmista. Että susta tuntuu ennen kuin sä menit sinne, että sä et ole yhtä kaunis kuin muut. Ja, niin kuin, mitä sä tarkoitat? Joo, tää on aika tylsä puheenaihe, mutta siis mä oon vaan, niin kuin paino muuttuu, niin sit totta kai kun on erilainen kuin ennen, niin sit tulee semmoinen olo ja sit vähän semmoista
Suoraan sanottuna olen ollut laiska, motivaation puutetta. Siis miten sä oot ollut laiska? Ei mitään. No pitäisi niinku vähän ottaa niskasta kiinni ja arkea elää, että joka päivä ei ole ihan sitä juhlaa, niin näin. Mm. Mutta kun mä oon sitä mieltä, että kun itse kun oon vaateliikkeen pitäjä, näen päivittäin paljon erilaisia asiakkaita, niin ei se ole siitä koosta tai tietystä niin kuin ulkonäöstä. Oot sit koko XX tai XL, niin nainen voi olla kaunis. Mikä on se kaune? Mikä on se kauneuden ihanne? Ja ihmisillä on, että et joku tykkää Martinasta, joku tykkää Hennasta, joku tykkää Susanna ulkonäöstä. Että eihän me kaikki voida miellyttää kaikkia. Että silleen vähän jokaiselle jotakin. Että et mikä on kaunista? No kyllähän se on ihan selkeä, että on tietyt asiat, jotka on kauniita. Siis miehet haluaa todennäköisemmin kauniita naisia kuin rumia. Ja itse asiassa siinä on olemassa semmoinen sääntö, että miehet ottaa just niin kauniin naisen, kun ne pystyy saamaan. Joo. Siis se, niin kuin otetaan se paras standardi, mitä voi saada. Ja kaikki muu on selittelyä. Onhan se niin. Ja kyllähän se näkee esimerkiksi siitä, kun on esimerkiksi ylipainoisia ihmisiä, joo, niin kyllähän ne tulee tilaa vähän anteeksi pyydellä, esimerkiksi naiset. Ja ne saattaa olla teille tosi kateellisia. On ylipainoisia naisia, mitkä on ihan superkauniita. Niin, kyllä. Sanokaa yksi. Juuri puhuttiin tuolla meikkihuoneessa. Joo, ja mulla on just siis niin kuin, että mulla on asiakkaita paljon niin kuin naisia. Mä en puhu, että ne on niin kuin, ne on normaalikokoisia. Mä käytän sanaa normaalikokoinen. Niin ei se ole niin kuin, että turhan niin kuin on sille, että katsoa, että no sun pitää sanoa noin, kun sä myyt niille. Mutta kyllähän sekin huomaat sen, että me nähtiin just äsken upea nainen tuolla, kun me tultiin tänne sisälle. Hän on XL-malli ja hän on todella upean näköinen, ihan oikeasti. Ja aika monet miehet kuolaa hänen perään. Mulla on itselläni niin kuin silleen, että mä vaadin tavallaan iteltäni, että mä ihailen niin kuin hoikkuutta, mutta se on vaan itsessäni, että mä näen sitten taas, että muut ihmiset on kauniita, että mä en kato painoa, että oho, onpas lihavan näköinen tai ylipainoinen tai jotain, vaan sitten mä katson niin kuin kasvoja ja kaikkia piirteitä, mutta että mä vaadin iteltäni sen kropan, että se on tavallaan jännä sillä tavalla. Mutta Susanna esimerkiksi, sä oot tosi kaunis. No mä en pidä itseäni kiinnostavaa, mä oon persoonallisen näköinen. Ei, sä oot kaunis, sä näytät vähän karjelta sinkkuelämästä. No mä oon pieni minnihiiri. Mut minkä takia sä esimerkiksi... Minnihiiri? Mä oon minnihiiri. Kaikilla on kompleksia. Minkä takia sä esimerkiksi... Mä oon ehkä muuttuu vihdakos vähän niinku rampoks. Minnihiiri muuttuu rampoks. Minkä takia sä esimerkiksi haluaisit ottaa silikonirinnat? Mä en puhu tosta asiasta. Mä en oo ikinä puhunut siitä julkisesti, että toi on tosi mautota nyt kysyä. Sori, mä en tarkoittanut. Anteeksi, se ei ole tarkoittanut millään pahalla. Ei tarvitse millään pahalla. Mä ikin kommentoin tuohon asiaan, toi on nyt vähän moukkaamastuttu. Anteeksi, ei ollut tarkoitettu. Mutta kun puhutaan kauneudesta kuitenkin. Joo, niin, mutta et ei siis mun mielestä, silikoonirinnat ei ole kauniit mun mielestä. Okay. Luonnolliset rinnat on paljon kauniimmat, se on mun oma mielipiteeni. Luonnollisuus on kaikkein ihanteellisinta. Okei. Okay. Sori, ei ollut tarkoitus. Niin kuin... Ehkä mun mielestä, kun sun kysymys oli, että niin kuin missä vaiheessa huomasitte olevanne kauniita, mä luulen, että niin kuin oikeasti ihminen, joka kokee vilpittömästi olevansa kaunis, niin se kokee sen sinä päivänä, kun se on 100-prosenttisen sinut itsensä kanssa niin henkisesti kuin fyysisestikin. Niinpä. Ei. Ja sit sen jälkeen sä pystyt nähdä kauneuden niin kuin ihan joka kantilta, on se sitten pieni tai iso tai lihava tai mitä vaan. Ja niin kuin kaikki me ollaan erilaisia ja niin kuin omalla tavallamme kauniita. Kumminkin kaikkein kauneen asia, kumminkin mielen kauneus, eikä vaan ulkonäkö. Tämä on jännä siis, kun mä seurasin keskustelupalstoja, mitä tästä Viidakon tähtöiset ohjelmasta puhuttiin, niin ihmiset on ihan hirveän vihaisia jotenkin, että miksi nämä saa olla siellä esillä? Ihan niin kuin julkisuus on jotain valuuttaa, jotain rahaa, jotain niin kuin joko saa tai ei saa, ja sitä ei saa antaa väärille ihmisille. Ja mä olin vähän yllättynyt esimerkiksi Rita Tainolakaan, siis kuitenkin elää julkiksista, niin hän oli niin kuin näin vihainen, kun mä kysyin häneltä eilen kommenttia tästä Viidakon tähtöiset ohjelmasta. Näin Rita Tainola kommentoi. Mä en ole katsonut yhtään sarjaa, mua ei kiinnosta pätkääkään, yksikään tosi TV-ohjelma. Mitä pahaa niissä on? No ensinnäkin ne vie työt on oikealta näyttelijöiltä. Mutta ja ne saa tehtyä halvalla, kun sinne menee kaikenlaisia, jotka ei niinku, jolle yhtä itsesuojelun vaistoa. Mutta sehän elät julkiksista. Niinku siinä, että no en ainakaan näistä julkiksista eroa tai elä yhtään. Näin siis Rita Tainola. Me jatketaan tästä. Minä en suu auki. Joo. Kommentit teiltä katkon jälkeen. Kiitos. Mulla itse. Mitä? Joo.
Tervetuloa takaisin Tuomas Emska Talk Show'n pariin. Ja ennen katkoa Rita Tainola kertoi, että hänen mielestään tällaiset ohjelmat on turhia, kuten viidakon tähtöiset. No ne 500 000 ihmistä, jotka sitä katsoo, niin ne ei kuitenkaan ole sitä mieltä, että se on ihan turhaa. Susanna Ingetilä, siis miltä tämä Rita Tainolan juttu susta kuulosti? No, hänhän oli ihan suorastaan niin kuin vihainen koko asiasta, että tällaista saa olla kamalaa, ne pitäisi olla näyttelijöitä tai jotain muuta. En, niin kuin, me eletään sitä tosi TV-aikaa nyt, ja tämä on yksi ohjelma niistä, ja todella niin kuin katseluut on niin... Niinpä. Yhtään hassumpi ohjelma. Mä haluaisin nähdä, kuinka katsottu on tosi TV, missä on oikeat näyttelijät. Niin. Et. Kuinka katsottu on tämä ohjelma esimerkiksi. Sitä on huomattavasti katsotumpia. Siis yksi, mikä on hirveän usein tulee näissä jutuissa esiin, on se, että esimerkiksi keskustelupalstoilla puhutaan, että te olette tyhmiä. Ja musta se on, niin kuin, se on kuuluu ehkä siihen niin kuin, ennakkoluulla, että jos on kaunis, on pakko olla tyhmä. Mä voin kertoa lohdutukseksi, että minusta on lukenut TV-maailmalehdessä, että Tuomas Embuske esittää tyhmää, koska hän haluaa peittää vielä suuremman tyhmyytensä. Sen lisäksi Hesarissa luki, että mä oon tyhmä. Siis Hesarissa luki näin. Että muakin on sanottu tyhmäksi, mä tiedän miltä se tuntuu. Miten te suhtaudutte tähän asiaan? Mä voin sanoa, että jos laittaa jonkun ihmisen, tavallisen ihmisen kotiin viikoksi kamerat ja katsotaan, niin kuin, miten käyttäydytään, jos juodaan vaikka alkoholia, niin millaisia ne on, tai ihan tavallisessa elämässä. Ei jokainen tiedä joka kysymykseen vastausta, eikä varmaan keskustele päivittäin jostain politiikasta. Tai niin kuin tiedätkö, on joku tällainen älykkö siellä, että se on vaan, että kun tekee TV:ssä jotain tai sanoo yhdenkin pienen sanan niin poikkinaisen, niin se on. Kaikki tiedot tuntuu aina muiden mielestä itsestään selviltä. Esimerkiksi mä kysyin ihan huvikseni, kun mä olin journalistigaalassa, mä kysyin niiltä toimittajilta, jotka siinä jotain viisasteli, kuinka tyhmiä jotkut on, niin mä kysyin, että tiedättekö te, kuka on Viron pääministeri? Kukaan ei tiennyt, mutta jos joku olisi lehdessä, kun ei sitä kukaan muista, niin, mutta lehdessä se näyttää siltä, että tuo ei tiennyt tota. Mutta toikki on jännä kysymys, mikä on viisautta. Mä oon monesti niin miettinyt, onko se sosiaalinen viisaus, kirjassa luettua viisautta tai empaattisviisautta, että se on niin viisautta niin monenlaista, että se on niin kuin, että mihin vetää sen niin rajan. Niinpä. Niin. Ruben Stiller. Nyt tulee meidän rumien ihmisten puolustuspuheenvuoro. Meilläkin oikeus näkyä televisiossa, eikä vaan näillä kaunilla ihmisillä. Eikö ole näin, Ruben Stiller? Kyllä, ehdoton oikeus. Rumuus kunniaan. Pitäisi jotenkin tasata tämä, niin kuin tasataan tuloja, niin myös ulkonäköä. Joillekin ei anneta enemmän kuin toisille. Eikö se näin mene? Kyllä, ja ilman, pitää sanoa jotain humanistista tähän väliin, että ilman näitä eroja maailma olisi tylsempi. Se on totta. Ruben, mikä siinä on, että ihmiset jotenkin suhtautuu niin käsittämättömän vihamielisesti ja ylimielisesti tosi TV-ohjelmiin, jossa on kuitenkin esimerkiksi huomattavasti parempaa näyttelemistä kuin suurimmassa osassa suomalaisista elokuvista? No sen takia tietenkin, että suuri osa ihmisistä ei pysty millään muulla tavalla tuntemaan itseään ikään kuin olevansa korkeammalla kuin muut ihmiset, muuta kuin katsomalla tosi-TV. Toisin sanoen tosi-TV-tähdet on kaikkein tärkeimpiä julkkiksia Suomessa, koska ne katsojat, joilla ei ole mitään itsetuntoa itsellään, niin he voi aina sanoa, että katson nyt noita, että olen heidän yläpuolellaan. Tämähän on tietenkin täysin typerää tämä ylimielisyys. Niinpä. Mutta näin vaan on, että minusta on alkanut tuntua siltä, että tosi TV-tähdet pitää aika monen mielenterveyttä yllä tässä maassa niin, että voi tuntea kerrankin, että itsetuntoa on. Niinpä. Ja ihan varmasti sais ihan kenestä vaan. Ajatellaan vaikka, että suomalaisia älykköjä suljettaisiin jonnekin autolle saarelle, niin kyllä niistä varmaan aika rasittavan kuvan saisi aika pian. Ilman muuta, ja jos esimerkiksi mun arkielämää seuraisi koko ajan kamerat, niin voisin sanoa näin, että luultavasti tulos olisi äärimmäisen katastrofaalinen ja erittäin tylsä. Kiitoksia, Ruben Stiller. Jatka tylsää elämääsi siellä. Kadehditaan näitä kauniimpia ihmisiä. Moi. Haluatteko te muuten samppania? Haluaisi kukaan? Joo, mä voin tarjota teille tässä vielä. Mä vedän tällä pissillä. Musta oli aika mielenkiintoinen toi Rita Tainolan kommentti, niin kun, että se vertas, että laatunäytelmät niin kun viedään tosi TV-roskalla tavallaan. Niinpä. Televisiosta. Mutta kyllä mä sanon, että jos aletaan vetää niin kun ihan myyntiennätykset, tai siis katsojaennätykset, niin lähettää Marttiina, Maisa ja Henna autiolle saarelle. Niin mä veikkaan, että siihen kyllä rikkoutuisi kyllä katsojaluvut. Tätä Henna... Etkö sä ollut yksi, joka toi Suomeen tämän niin kuin kisän teel-ilmiön pikkusen? Ja Marttiina myös. Sä olit ekoja salarakkaita.
en ole, mä oon vasta, niin vasta toka. Miten se toimii käytännössä? Siis esimerkiksi, Henna, sä tapailit Mikael Forsselia. Joo. Tapailit oikeasti siis sitä? No, ei kun leikisti. No hei, joo, kyllä. Niin, mutta miten sä sitten teit sen jälkeen? Miten se menee? Soitit sä itse lehteen vai miten se toimii? Joo. Onko tästä aiheesta pakko puhua? Please. Ota vähän sampaa. Joku mua kiinnostaa se. Siinä ei mun mielestä mitään pahaa. Voi sanoa, että sä et muista enää. Joo, en mä muista enää siitä niin kauan aikaa. Miten sä Marttina teit sen silloin aikana? No mä en tehnyt sitä noin. Mulle ihan siis Elli Juuso siihen aikaan työskenteli Katsossa. Joo. Ja mä olin just voittanut Miss Haventropikin ja musta oli tehty joku kuukausi sitten Katsolehteen muutama juttu. Ja Elli Juuso soitti mulle, että meillä on kuvia sinusta ja Aleksi Ervenkosta, että onko teillä suhde? Onko teillä suhde? Ja mä ensin kiistin ja sitten hän sanoi, että juttu tehdään anyway, että meillä on kuvia teistä. Okei. Okay. Hei, täällä ei ole kaikki nyt paikalla. Kyllä se vähän näin menee. Täällä ei ole kaikki nyt paikalla Viidakon tähdistä. Mm. Voitte nyt vähän paljastaa kuitenkin. Sori, mä oon tämmönen niin kuin kaivelija, mutta että jäikö teille mitään hampaankoloa näitä vastaan, jotka ei ole täällä nyt? Ei mitään kissatappeluita riitoa koko ajan. Siis ei. Maisa Torppa esimerkiksi, hän nousi otsikoihin nyt, kun hän antoi aika ikäviä kommentteja romaneista. Mitä mieltä te olette siitä? Mä arvasin sen kyllä siinä hetkellä, joku se sanoi sen siellä, niin mä arvasin, että siitä tulee täällä kyllä niin kuin haloo ja niin se kävikin. Mutta omaa joukkuetta puolustaakseni, niin se oli oikeasti tosi leikkimielisesti ja ehkä vähän semmoinen tyhmä sammakko, mikä pääsi suusta, mutta ei tarkoitettu niin kuin millään pahalla. Ei varmasti kohtaan. Maisa sitä tarkoittanutkaan. Okay. Maisa on hauska tyttö, hyvä huumoritajunen. Sä oot Susanna tommonen, mä vähän selvitin, että sä oot ollut semmoinen niin kuin pikkusen niin kuin äitihahmo, sori vaan. Joo, mutta kyllä mä olin niin kuin superkiva. No en mä ole superkiva, mutta mä olisin voinut olla monen tytön äiti jo niin kuin iän puolesta. No. Joo. Niin, sä meni ihan oikeasti. Niin. No siis tässä on, no, okei, tää on pikkusen. Mä olin saa 20, mä katsoin pian 40, niin on se nyt niin kuin ihan selvä. miten se on kauneusalalla, kun sehän on niin kuin Jumalan julma kosto kauniille naisille, että se kauneus pikkusen häviää. Miltä se ikääntyminen tuntuu? Ei se tunnu, kun se on ihana, kun mä just kun mä taas tuikomaan mun liikkeen, kun mä oon liikkeessä, niin kun mä näen, mun käy niin nättejä nuoria tyttöjä, mikä kaikki nuoret tytöt on kauniita, jotka käy ostaa mun vaatteita, niin mulla tulee ainakin hyvä mieli, kun mun ihanat mekot saa kauniita omistajia, niin mulla tulee vaan hyvä mieli. Jos on niin kaunis. Eihän älä nyt. Ootte tuossa ihania. Ihan uskomaton. Kiitoksia. Te olitte mahtavia vieraita. Kiitos. Ja kaikkea hyvää teille. Mä symppaan teitä. Ja sitä paitsi ne, jotka esimerkiksi keskustelupalstalla keskustelee teistä, niin muistakaa, että ne puhuu teistä, ettekä te niistä. Niin, right. Et kuka käyttää aikansa paremmin. Hei, hyvää illanjatkoa kaikille ja kiitos tästä. Skoola. Skoola.